No niin, tuolla on reipotti. Aika hieno paikka, jos sanoisin. Ja nyt toivotaan, että vartija lähtee tästä pois. Siellä se vartija menee. Pian se on häipynyt. Ja sitten lähdetään tähän pelailemaan. Noin. Sit vaan. Vähän mataluksia. Lait 2,1 ja wow, 4 ikää. Juot massit. Sit vanha. Terve! Näin tämä onnistuu. Liiankin helppoa. Siellä se tyyppi katteli, mutta ei se mua nähdä, kun mä siitä varjoilin. Oikeesti. Tuolta heitti ulos. Joo. Hei, no niin, tässä tämä video. No niin.